Hei, me aletaan täällä kaverin kanssa tällä Minecraft Let's Play pelaaminen ja aloitettiin tää just ja me spawnattiin heti veteen ja tää nyt ei suostu uimaan. Odottakaa. No niin joo, pieni tällä nuttu kävi, oli noin näppäimet väärin. Sitten tietenkin hukutaan heti ekana tänne, mutta ei anneta se sitten. Ai jos hukutaan, ei me hukutaan. Hukutti. Damn it. Vähän noin laki kuin uusi maailma. Pätkäsi tän hetkeksi, niin antaa tän